Maanantai-aamupäivää vaan kaikki, mikä se siellä loistaa. Aurinko nousee. Joo, tässä on jo aamukahvetkin juotu ja nyt laitetaan pyykkiä koneeseen. Missäs tämä kamera pysyis? Toho hetkeks. Onkos täällä taskuissa mitään? Ei. Työtakki laitetaan sinne. Työtakki. Mikä lie? Mitäs muuta sinne laitetaan? Paskaset housut. En jaksa vielä näitä roskia heittää, kyllä ne vielä menee. Rinnä vaan. Kalsareita täältä. Mahtuuko tänne vielä? Tuli liian täyteen. Joo, ei enempää mahu. Enempää ei mahu. Vähissä. Oh, kerran vielä pesee. Ehkä. Noin. Lisää norttia. Mikähän ohjelma, olisiko 60 tosta? Otetaan pitkän kaavan mukaan välillä. Noin. Siitä se lähtee. Joo. Ai. Ei tässä muuta taas tänään. Sammuttaiskohan tonkin valon? Turhaa menee sähköä. Ilma kirkastuu, näkee. Muutenkin. Siinä aamun vitamiinijuomat. Joo, ei tässä kummempaa. Aamulla vein taskurahahakemuksen. Jos pääsis hakemaan vaikka tällä viikolla jotain porvarikulkuneuvoa. Ei tässä muuta. Jääkaappikatsaus. Oho, siellähän on kebappi vielä. Tuli eilen tilattua vähän taas kebappia ja pissa. Kukkosoosia, ai, se toi jo mennyt yli puoli pulloa. Kyllä. Ja näihin koviin taas täältä tähän. Jatketaan.